Tämän oppitunnin aiheena on maalaustaidon ytimessä. Eli nyt jatketaan tässä siitä samasta aiheesta, mitä jo käsiteltiin edellisessä oppitunnissa, jonka aiheena oli tämä sinun täytyy tietää maalaustaidosta. Eli käsitellään nyt vähän samaa asiaa, koska aiemmin tuli jo esiin, että kyseessä on äärimmäisen tärkeä asia. Niin nyt haluaisin valaista tässä sitä, mitä aiemmin opittiin, että mistä maalaamissa on todellisuudessa kyse. Havaintomaalaamissa siinä on kyse siitä, että asetetaan oikea väritäplä oikeaan paikkaan kuva-alueen sisällä. Ja kun ne oikeat värit menee oikeisiin paikkoihin, niin sitten syntyy vaikutelma jostain tunnistettavasta, esittävästä aiheesta. Oikea väri oikeaan paikkaan. Niin nyt haluan valaista tätä tässä lyhyessä oppitunnissa. Haluan valaista tätä yhden mestarimaalauksen välityksellä. Ja näet sen nyt tässä. Kyseessä on Rembrandtin maalaus, muotokuvamaalaus. Ja kuten huomaat, tämä maalaus on tehty tällaisilla yksinkertaisilla välittömillä siveltimen vedoilla. Sen siveltimen jälki, se on hyvin tällaista raakaa, välitöntä, yksinkertaista. Käytännössä tämä on siis maalattu väritäplillä. Ja oikea vaikutelma, vaikuttava maalaus syntyy tässä sen vaikutuksesta, että siinä on oikeat värit oikeissa paikoissa. Ja jos tätä vielä sitten zoomataan lähemmäksi, katsotaan tämä teosta lähempää, niin tämä nähdään vielä selvemmin, että tässä on tosiaan vain tällaisia yksinkertaisia välittömiä siveltimen veto- ja väritäpliä. Ja nyt kun ne on oikeaa väriä, kukin tällainen siveltimen veto ja oikeissa paikoissa, niin se sitten alkaa näyttämään oikealta. Tässä tapauksessa syntyy vaikutelma muotokuvasta ja sitten kun tämä ottaa etäisyyttä enemmän, niin sitten ne palikat todella loksahtaa paikoille ja se näyttää varsin uskottavalta ja realistiselta muotokuvalta. Tällä tavalla läheltä katsottuna tämä vaikutelma on varsin abstrakti ja raaka. Ja se kuuluu olla sellainen. Eli nyt kun sitten itse maalaa, niin se voi olla vähän pelottavaa maalata tällä tavalla. Asettaa vaan niitä väritäplejä siihen kankaalle hyvin tällaisella välittömällä ja yksinkertaisella raalla tyylillä, koska se läheltä se näyttää tällaiselta melko kaoottiselta mössöltä. Ja yleensä maalari osan ajasta katsoo sitä maalausta juuri läheltä. Tässä on sitten samalla hyvä muistutus siihen, että täytyy aina ottaa etäisyyttä siihen maalaukseen, siis fyysistä etäisyyttä. Katsoa sitä kauempaa, jotta näkee sen kokonaiskuvan ja miltä se näyttää sen normaalin tarkasteluetäisyyden päästä. Mutta tässä Rembrandt on toteuttanut sitä yksinkertaista maalaamiseen liittyvää perustotuutta, että maalaaminen on vain oikeiden väritäplien sijoittamista oikeisiin paikkoihin. Se on tällainen eräänlainen visuaalinen palapeli, mistä tässä maalausprosessissa on kyse. Eli nyt jos tämä tieto halutaan tuoda käytännön tasolle, mitä sinun pitäisi nyt tehdä tämän tiedon pohjalta, jotta voisit maalata parempia maalauksia? No ensinnäkin nyt sinun täytyy kehittää mittaustaitoa. Sitä taitoa, että osaat asettaa ne väritäplät oikeisiin paikkoihin maalauskankaalla. Eli sitä omaa silmää täytyy kehittää sillä tavalla, että oppii
löytämään valitun pisteen tai kohdan koordinaatit. Ja sitten tietenkin ne väritäplät, ne täytyy olla oikeita värisävyjä, niin siinä täytyy hallita värien sekoittaminen ja värien täsmääminen. Sitä värien täsmäämistä sitä voi harjoitella hyvin tällaisella yksinkertaisella tavalla. Ottaa vaikka jonkin yksivärisen objektin, mielellään mattapintainen objekti, ja yrittää täsmätä sen värin, sekoittaa saman värisävyn. Tai sitten edistyneempi versio on se, että ottaa jonkin valokuvan tai sitten kuvan jostain hyvästä teoksesta ja sitten jäljentää sen värejä ja tekee sitä väritutkielman. Tai sitten tekee ihan tällaisen kopion siitä ja siinä samalla sitten joutuu myös sitä mittaustaitoa kehittämään, jotta siitä omasta maalauksesta tulee samanlainen. Mutta tosiaan tämä Rembrandtin maalaus, se nyt pitäisi viimeistään sitten saada sinut vakuuttuneeksi siitä, että maalaaminen on tosiaan vain oikeiden väritäplien asettelua oikeisiin kohtiin. Ja välttämättä ei tarvita juuri minkäänlaista sen siveltimen jäljen manipulointia. Maalia ei tarvitse hieroa maalauspohjalla. Ei välttämättä tarvitse ja silti tulee hyvä lopputulos. No, yksi piirre, mikä tässä Rembrandtin maalauksessa tulee esiin, on se, että hän on kyllä vähän miettinyt noita siveltimenvetojen suuntia ja muotoja maalatessaan. Mutta sekään ei ole välttämättä tarpeellista, vaan oleellista on se, että oikea väri oikeaan paikkaan. Siitä kannattaa lähteä. Ja sen jälkeen sitten voi alkaa miettimään, kun sen hallitsee, voi alkaa miettimään enemmän sitä, että millaista siitä siveltimen jäljestä oikein haluaa, mikä sopii siihen omaan tyyliin ja omiin tavoitteisiin parhaiten. Eli tämä oli nyt tällainen lyhyt sukellus maalaustaidon ytimeen ja jatketaan tästä lisää joku toinen kerta. Kiitos kun katsoit tämän oppitunnin.